No niin, eli tällä kertaa pelailen semmoista peliä kuin City Skylines, ja tää ei välttämättä nyt teemaan oo aivan täysin sopiva, mutta ajattelin silti koittaa. Porukka saattaa tunnistaa tämän maiseman, eli kyseessä on Tampere, joka on koiran tekemä tuo custom mappi tähän peliin. Mutta eiköhän aleta kokeilemaan, miten koko homma menee. Tämä nyt välttämättä ihan aivan Tampereelta tuu näyttää, mutta katsotaan miten menee. Eli normaalisti jossain tuossa olisi keskusta, mutta meiltä on nää alueet tuolla on vähän mennyt miten sattuu. Ja tuossa on meidän rautatie. Joten eiköhän pistetä tosta yli tuolla. Snipe. Nyt on hyvä. Pistää tuonne. Pistää metsää vähän nurin tuosta talteen. Noissa on vähän. On hyvä. Näin. Sitten tuosta vähän. Elevation snap. Noin. Joo, tuosta korotettiin. Noin. Olisiko tollain? Sitten. Noin. Ja siitä sitten. Noin. Se on hyvä. Se on hyvä. No niin, ideana on se, että täältä tullaan moottoritieltä suoraan tuonne. Noin. Sitten porukka kiertää täältä ja sitten kun haluaa poistua, niin pääsevät tuonne noin. Joten pistetään siihen tyyliin tämä pallo menemään. Voisitte sitten uudistella vähän myöhemmässä vaiheessa, mutta laitetaan nyt tänne tarvittavat, eli pistetään tosta vähän low densityä. About ton verran. Noin. Ja sitten voitais teollisuutta pistää vähän tuonne päin pikkusen. No. Ja sitten ehkä tuohon pikku kaupan tapasta vaikka tuolloin noin. Ja sitten meidän pitäisi tässä vähän miettiä mitäs, milläs me pistettäis virtaa tänne meidän talouteen, eli olisiko se että taas tosta joku hyvä paikka. Se on tämmönen uuden tapainen Tampereen meinaa. Ei ihan normaa. Nyt pistetään kaikki tuulivoimalla. Koska ei oo aurinkovoimaa vielä käytössä. Ei oo. Okei. Okay. Täällä on mulla kans vähän näitä modejakin. Nyt vaikuttaa vähän pelityyliin kanssa. Kuten toi Fine Road Anarchy tossa. Täältä voi vähän näitä tienpendauksia ja muuta tehdä vähän. Katsotaan miten menee. Eli jos tollaan. Noin. Okei. Okay. Taas saadaanko me nyt virtaa täältä. Pitäis oikeestaan saada. Kunhan vaan laitan tosta noin. Oh, noin toi. Noin, noin. Sitten talo noin pystyyn. Sitten jatketaan meidän virtajohtoa vaikka vähän tuonne päin, niin me saadaan jutut rakentua. Sitten meidän pitäisi täältä vähän vettä kanssa napata. Tehdään tuolla. Ja sitten voidaan poistaa se vesi vaikka tuonne noin. Kaikki paska vedet sinne vaan. Hyvä tulee, hyvä tulee. Vedetään vesi tuolla. Tän tosta läpi. Noin. Ja sitten, sinne me tarvitaan kans virrat vielä. Elikkä noin. Sitten
Noin. Ei nyt kaikista siistintä, mutta... Kyllä nyt menee, miten menee. Sitten alussa on aina hyvä vähän... ylimääräistä vedentuotantoa tiputtaa, ettei mennä konkurssiin. Kuten myös sähkön tuotantoa. Toi näyttäisi aika hyvältä, kun laittaa tonne vauhtiisi putkit noin. Jatketaan noin. Hyvä. Hyvä. No vedetään ne vaikka koko matkalle tosta, niin tarvin niitä sitten myöhemmin tunkea. Noin. Elikkä suomennettuna tuhlataan kaikki rahat vesiputkiin. Eiköhän se sillä mene. No. Okei, elikkä me ei ole vielä tuonne laitettu, mutta ei oo. Tää paskaverikki tosta jonnekin vetää, joten heitää se tuonne noin. Tosta vähän ettei huuda. Noin. Vedetään. Noin. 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 Noin ja noin ja noin. Se olisi yhdistetty siinä. Jees. Vähän speediä pistetään tullomaan. Katsotaan miltä millaiselta meidän kaupunki alkaa näyttää. Joo, tässä on kaikenlaisia uusia rakennuksiakin kai. Aina, ei nyt taida tossa vaiheessa vielä olla, mutta tulee niitä. Tässä pitäisi olla Suomen toi rakennuspakki asennettuna, mutta katsotaan nyt miten, miltä tää tulee näyttää. Vähän saadaan aurinkoa taas tänne. Vielä kauhean suomalaiselta näytä, mutta ehkä jenkit vallotti Tampereen. Who knows? Who knows? Niin. Tämän yön mennä yli tosta. No niin, eli nyt meidän kaupunki on rakentunut jo mahtavaan populaatioon 460. Tää avaa meille mahdollisuudet pistää kaatopaikka pystyyn. Joten eiköhän se laittaa oikein edustavaan paikkaan esim. Vaikka tonne rautatien viereen, jotta kaikki, jotka tulee tänne kaupunkiin, näkevät meidän hyvät jätöksemme. Tuosta noin. Sova. Se on hyvä, se on hyvä. Mä en muista, oliko toi modista tai jostain, mutta... Se näkee sitten. Sitten pitäis vähän nää terveydenhoitoa laittaa tänne. Eli laitetaan nyt tuonne noin, niin se vois olla... Shoot, hyvä. No. Kähkö taas sitten. Elikkä nää mä haluaisin oikeestaan laittaa... yksisuuntaisiksi kaduiksi. Not enough money. No se on huono homma. Elikkäs odottaa vähän, että saadaan lisää buffeja. No niin. Siinä alkaa ole jo suht hyvin tätä rahaa. Niin katsotaas, miten mä saatais tää tehtyä. Mä oon tuolla Upgrade Road. Noin, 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 noin. Katsotaan miten tää koko meidän järjestelmä romahtaa tässä paikoilleen. Ja sitten meidän pitäisi tuolta vielä tehdä vähän tuollaista kuin. Noin. Jatketaan yksisuuntaisena vaikka. Ja laittaa... Joo, meillä ei
ei oo rahaa nyt kauheesti, joten mä ajattelin, että ehkä jotain lainan tynkästä voisi tosta nahvata. Sunset Bankilta. Pärkytä donitsia. Se on hyvä, se on hyvä. Elikkä näpytään tuon pituinen pätkä tosta vaikka. Noin. Ja sitten voitaisiin vielä tehdä semmoinen, että tähän laitetaan nytten yksisuuntaista paikka. Tuonne päin. Noin. Sitten ne pääsee tuulta suoraan menemään tonne liikkeisiinsä. Onko pitäisi olla hyvä sitten? Mm-mm. Joo. Mikä? Näin. Sitten säädetään näitä vähän. Siinä kai. Oi, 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 oi. Toi ei nyt näytä kauhean hyvältä. Joo, elikäs. Tässäkin on noin. Vähän liiketilaa laitetaan pystyyn. Noin. Sitten meidän pitäisi vähän vielä virtaa laittaa, mutta onko meillä rahaa siihen? No vähän se. Tää rahatilanne ei näytä tällä hetkellä kamalan lupaavalta, mutta saapii nähdä, miten tämä menee. Pelasin näitä maanaosia putkia. Se on varmasti toimiva. Varmasti. Mutta mitäs täällä näyttäisi vielä, että meillä ei ole virtaa? Tämä on nyt vähän hullu asia. Hullu asia, hullu asia. Hyvä on olla tossa jo vähän vähemmän tuota vesituotantoa ja noin paljon ei tarvita näihin rahoitusten, joten se nyt on hyvä. Noin. Kaikki on vieläkin vähän virtaa vailla, joten olisi periaatteessa kannattanut aloittaa tällä hiilivoimalalla, mutta minkäs teet nyt? Ei ku, ai. Ai ai ai. Mä oon tehnyt semmosen hölmön, että täältä meni muuten poikki virta. Sä tuolle pieni ongelma. No. Mitäs nytten olla? Aika sellaisella kunnossa. Turhaa huolehdittiin siitä. Joo. Porukka alkaa häippyyn meidän näiden taloilta. Mitä sitä vaan vaatisitte täällä? En tiedä vielä. Mutta vettä periaatteessa pitäisi kaikille olla täällä. Ainakin luulisin. Lyylisin näin. Katsotaas vielä tarkemmin asiaa. Jes, tuolta puuttuu vähän, joten pidetäs ja etukäteen näin. Auttuu vain. Noin. Joo. Nytten meillä pitäisi rahaa tullakin jo hyvin. Jep. Se on hyvä. Noin. Tällöin rakennella tätä kaupunkia tällä ihan normaaliin tapaan siihen asti, kunnes me saadaan kunnolla fyrkkaa ja sitten saadaan avattua täältä vähän niinku tätä Pispalan aluetta, vaikka tuolta noin, ja sitten tuolla jossain päin olisi Nokian alue, niin sinne olisi jännä mennä kanssa.
Joten semmoset tulisi suunnitelmat. Ja sitten tehdä tätä niinku oikein Tampereen muotoiseksi kaupungissa. Ei tätä tällä hetkellä voi oikein sillä tyylillä kutsua. En tiedä, tässä näyttäisi kyllä olevan vähän suomalaista tyyliä nyt. Joo, jonkin verran ainakin. En ollut ihan varma tossa ensin, että voisiko ne alkanut rakentua sillä tyylillä, mutta näyttäisi toi aika suomalaiselta tönöltä tossa vaan. Vai mitä sanoisitte? Ainakin omaan silmään näyttäisi suuri aika suomalaiselta. Joten jatketaan vähän tätä Constructionia. Rahasta on vähän pulaa tässä, mutta sille ei voi oikein mitään tällä hetkellä. Joten me jatketaan samaan tyyliin. Katsotaan mitä tästä tulee. Joo, tämmöseltä näyttää meidän kaupunki tällä hetkellä. Laitoin vähän cinematikkiä päälle. Näkee minkälaista juttua täällä on menossa ollaan. Liikennettä nyt ei vielä paljon ole, mutta se kyllä tulee muuttua sitten nopeasti, kun tää kylänen vähän rupee kasvaa tässä. Tää ei välttämättä ihan vielä Tampereelta näytä, mutta jossain välissä sitten. Säpi nähdä. Ei mennä kunkkaan sitä ennen. Kyllä on yksi suuri mahdollisuus myöskin. Mahdollisuus, jota mä en kyllä odota kamalan innoissani. Mutta katsotaas. Vedetään tosta vaan vähän teollisuutta. Joo, toi oli toinen rautatie. Joo, eli vedetään meidän teollisuusalue vaikka tänne näin. Mitäs hyvältä? Not enough money. No hemmetti. Hemmetti soi gold. Mutta laitetaan mitä saadaan. Eli tommosta. Tosta on virtajohdot vedetään yllä. Siihen ei totta kai rahaa tarpeeksi. Joten sitä pitää odottaa vähän enemmän aikaa. Mutta meillä on nyt 990. Me ollaan melkein jo tonni populaatiossa, niin ei näytä pahalle, ei näytä ollenkaan. Niin jatka taas rakennusta, meillä on taas rahaa siihen. Ja sitten meidän piti vähän vesiputkia lisätä tuonne päin. Noin. Looking good, looking good. Noniin. Sitten meidän voisi kannattaa laittaa vähän koulutusta. Ja ajattelin, että jossain ehkä tässä kohtaa voisi olla hyvä paikka semmoista laittaa. Joo, noin voi kyllä demota pois tosta aivan vapaasti. Sillä niin väliä. Joten mä ajattelin taas vaikka vaikkapa tuohon noin. Eiköhän poppoo sinne pääse jotenkuten. Joo. Sitten tästä mä ajattelin, että jos laitettais yksisuuntainen tuolta tuonne. Noin. Ei, mitäs olla hyvä. Jeps. Näyttää se mainiolta. Oikein mainiolta. Enkä katkassu mitään virtajohtoja. Noin. Kiinni katkassu. Sano, napata tosta pois häiritsemästä. Noin. No, antaa ton nyt vilkkua tossa. No, poistetaan sen. Noin. Pois.
Pois. Pois. Pois. Ja pois. Noin. Ei tarvitse tommosia isoja virtalinjoja sinne enää kauheesti. Seuraavaksi meillä olisi melkeinpä tää paloturvallisuus, ennen kuin meidän tää koko alue palaa maan tasalle ja tulee suuri Tampereen palo. Ei välttämättä kamalla hyvä olisi. Joo. Katsotaan, mitkä nämä milestonesit meillä tässä olisi. Niin kuin. Seuraavaksi meillä olisi 1400. Joo. Elikkä siihen tähdetään. Kyllä vain. Elikkä lisätään meidän residentiaalia. Lähialuetta. Laitetaan tuonnekin vähän. Tuonnekin vähän. Sitten meillä pitäisi olla tarpeeksi rahaa, niin vedetään tuosta tuollaan. Taas. Joo. No, laitetaan tuolla. Joo, se näyttää hyvältä. Tollain vetää noin, niin me saadaan hyvin lisää asuinaluetta tai kaadetaan noin tosta, noin. Sori, jos siellä on jotain heepoja asunutta, voi voi. Te ootte nyt kodittomia kaikki. Mainiota. No niin. Siellä alkaa palaan taas, joten meidän pitäis kyllä nopeesti saada niinku tämä. Oh man. Meidän paloasema pystyyn. 12 tonnia. Voi hemmetti. Meidän pitää kyllä ottaa lisää velkaa. Koska miksei. Paloasema äkkiä pystyyn tosta. Joo. Vaikka tuohon noin. Miten pitäis riittää? Joo. Joo, tuli ensimmäiset nämä Tampereen roviokkit tänne pystyyn. Heh. Siitä sitten bisnesidea. Wink wink. Ja taas. 1098. Asukasluku tällä hetkellä. Mitä teen? Voidaan periaatteessa tänne vähän niin näitä asuinalueitakin pistää tällä, mutta en mä tiedä, onko se niin tähdellistä nyt vielä ainakaan. Joten annetaan sen olla takapolttimessa vielä vähän aikaa. Vedetään tänne nää virtalinjat. Noin. Vai alkaako meillä oleen virran tuotannossa pikku ongelmia? Saattaa olla. Lähetään 100 rossaa noin. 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 Ja noin. Se on hyvä. Nyt näyttää jo vähän paremmalta. Niin, salamat lähtee tuolta menee. Ne katos noin. Hyvä, hyvä, hyvä. Laitetaan vähän lisää. Speedia tulee. Aato vettä. Vettä. Itse asiassa kivennäisvettä. Joo, ei se niin tarkkaan. Sitten meillä on vähän vesituotannossa ongelmia. Hetkinen. Tuonne ei saa virtaa. Tuonne ei saa virtaa. Joten me tehdään semmonen, että no hemmetti soikoo. Pitäisikö laittaa hiilivoimaa? No perkele, laitetaan. Sitten nyt tulee vähän ylimääräistä, mutta ei me vielä kauhean vihreitä porukkaa olla. Sitten tuolta jatketaan sitä vielä. Hetkinen, oikos meillä maanalasi? Joo. Noin.
Siis saadaan virrat toimineet tonne ja mä saan viesti. Joo. Okei. Hetkinen. Toi ei näytä hyvältä. Pitää tota vähentää. Virran tuotanto on aika rehdisti. Me laitettiin hiilovoimalla. Ton pitäis niinku riittää sotyy. Ja vesituotanto. Oh man. Eikö noi virtalinjat toimikkaa oikein? No, laitetaan tonne. Noi. Rouva. Pitäis toimia. Mitäs tää vieläkin näyttää, ettei tarpeeksi virtaa? Pitäisikö lisätä budjettia pikkusen tosta noin? Joo. Se on hyvä. Sitten katsotaan, saadaanko me tarpeeksi. Not operating. Ei tarpeeksi virtaa. Hetkinen. Ei nyt hyvä. Ei hyvä. 41 megawattia. Joo. Okei, no nyt meillä ei oo vielä tarpeeksi virtaa. Ei pahus. Mutta joo. Jatketaan vaikka seuraavalla kerralla, jos saas vähän parempaa huotiin tätä. Mutta rumssi, morjes, kiittää, hei.